Jukka Purveli. Kello on 9.00. Ota relaksantit. Mä voisin kaata Aston Martinilla tai rakastella Chewbaccaa Millennium Falconessa, mutta mä vaan juoksen tälle paikasta A paikkaa. Onks sä päässyt jo liikkeelle? Joo, rollaattorilla mä täällä kolistelen. Ehditäänköhän me näkee ennen kuin jompikumpi meistä kuolee. Mulla on suunnitelma. Mä tuun sun luo. Oot sä tosissas? Mä en oo koskaan ollut näin tosissa. Suurkuvasi henkiin herätä. Yltä syöksä ja hengissä kuulet. No niin, vammainen. Sit sä annat meille pankkikortin tunnukset ja sit sä pääset menemään. Liikuna laulaen lävistä kuolemaa. Tule varjomaa. Sä oot kyllä ihan hauska jätkä. Niinku vammaseks. No niin, vammaseks. Mä ehdotan nyt jotain, mikä vois muuttaa sun unet. Aika kosteiksi. Katso, Titanic. Sirpa Sampo!